Hyvää huomenta kaikille. Aloitellaan tätä. Olen Marianna Pelkonen, neuvotteleva virkamies sosiaali- ja terveysministeriöstä ja olen näissä matalan kynnyksen työpajoissa tämän perhekeskustoimintamallin toinen vastuuhenkilö. Mutta tervetuloa tähän matalan kynnyksen ja erityispalvelujen työpajojen tämmöiseen yhteiseen työpajaan. Ja tänään meillä on teemana horisontaalinen yhteistyö, ja sehän tarkoittaa oikein lyhyesti kiteytettynä, että miten näiden palvelukokonaisuuksien sisällä tehdään keskinäistä yhteistyötä, jotta sitten asiakkaiden kannalta saadaan toimiva ja yhteensovitettu palvelukokonaisuus. Mutta se on tietysti osa kokonaisuudesta, että sitä ennenhän meillä on ollut tämä vertikaalisten toimintamallien yhteinen työpaja, koska myös on tärkeää sovittaa yhteen peruspalvelut ja erityistason palvelut. Ja nämä yhteiset työpajat muistuttaa meitä tästä LAPEn kokonaisuudesta, joka meillä on hyvä pitää koko ajan mielessä, vaikka aina välillä tietenkin keskitymme niihin omiin niin kuin palasimme ja osa kokonaisuuksimme, että LAPEssahan on kyse lasten, nuorten ja perheiden palvelujen uudistamisesta kokonaisuutena. Ja tämmöinen kuvahan löytyy muun muassa STM:n sivuilta. Siinä on luonnehdittu tätä kokonaisuutta jollakin tavalla. Et siinä näkyy tuossa keskellä nämä matalan kynnyksen palvelut tuossa alla, perhekeskustoimintamalli ja sitten tämä varhaiskasvatuskoulu ja oppilaitos lapsen ja nuoren hyvinvoinnin tukena. Sitten seuraavalla kehällä on erityispalvelut, jossa on nykyinen erikoissairaanhoito, lastensuojelu, joka on siirretään, ei vielä varsinaista muutosta ole tapahtunut tänne erityispalveluihin, vammaisten palvelut. Ja sitten tämä uloinkehä, joka kertoo siitä näistä kaikkein vaativimmista palveluista, joita kehitetään vaikeimmassa tilanteessa vaikeimmin oireileville lapsille ja nuorille. Niin tämä kokonaisuus, että sitä me ollaan niin kuin rakentamassa. Tämä kuvahan ei tietysti kerro nyt niin kuin siitä volyymistä, että jos ajatellaan volyymiä, niin ehkä tarvittaisiin sitten kolmiomalli. Mutta tämä on kyllä pidetty hyvänä luonnehdintana tässä integraatiokysymyksessä. Ja tämä on yksi tapa kuvata tätä kokonaisuutta, joka meidän on hyvä pitää sitten mielessä. Ja se, että tässä on idea lapsi- ja perhepalvelujen muutosohjelmassa, että siirretään tätä painopistettä koko ajan sinne varhaisempaan tukeen ja hoitoon ja terveyden ja hyvinvoinnin edistämiseen. Että sehän meillä on tässä idea, mikä on tietenkin järkevää, inhimillistä lasten, nuorten ja perheiden kannalta. Ja tietysti tämänhän on tarkoitus sitten niitä eurojakin sitten säästää tämän toimintatavan. No nyt meillä on sitten nämä työpajaprosessit menossa. On tämä erityis- ja vaativien palvelujen prosessi ja sitten on tämä matalan kynnyksen palvelujen prosessi, ja nythän ollaan selvästi yli puolen välin tuossa laskeskelin, niin molemmissa prosesseissa on jäljellä kaksi työpajaa. Yksi varsinainen työskentely ja sitten tämmöiset yhteenvedot sitten siellä joulukuussa. Ja nämä työpajathan täydentää niitä LAPEn toimeenpanosuunnitelmia, teemakohtaisia toimeenpanosuunnitelmia, jotka on laitettu nettiin noin kuukausi sitten lokakuun alussa. Ja meidän on niin kuin hyvä muistaa, että nämä teemakohtaiset suunnitelmat, ne edustaa nyt tätä LAPEn toimeenpanosuunnitelmaa. Että tässä viedään maakuntiin nyt tätä meidän viitoittamaa kokonaisuutta. Nämä työpajat täydentää näitä suunnitelmia, mallinnoksia jatketaan, mutta en tiedä, miten ajattelette näissä erityis- ja vaativien palvelujen kokonaisuudessa. Kyllä meistä ainakin tuntuu, että on niin suuri urakka, että tätä mallinnustyötä ja kansallista kehittämistäkin on varmaan sit tarpeen vielä vuodenvaihteen jälkeen. Et ihan kaikkea ei sitä saavutettu, mitä kenties syksyllä ajateltiin, että tässä työpajaprosesseissa mallinnetaan. Olemme aika ison kokonaisuuden edessä ja se varmaan meidän on ihan hyvä myöntää. Ihan muutama sana näistä matalan kynnyksen työpajoista. Meillä oli ensimmäisessä pajassa sitten käsiteltiin ihan tätä perhekeskustoimintamallia ja tätä
toista kokonaisuutta vähän ikään kuin makustelle, että mitä tässä nyt oikein tarkoitetaan ja mitä palveluja tähän kuuluu. Sitten seuraavassa työpajassa tarkasteltiin ydintehtäviä ja sisältöjä, ja siellä oli muun muassa teemana oli tämä vanhemmuuden tuen vahvistaminen, joka tässä täällä on erittäin keskeisenä teemana molemmissa, koko tässä matalan kynnyksen kokonaisuudessa, ja sitten tätä varhaista tukea ja hoitoa. Ja tämä painopiste sinne varhaiseen tukeen ja hoitoon, siinä varmaan tehtävät työtä, ja siinä meidän on tehtävä myös yhteistyötä, että saadaan se sitten kunnolla vauhtiin. No sitten viime, eli tämän viikon maanantaina, tarkastelimme niin kuin helppoa pääsyä palveluihin, että miten sitten lapset, nuoret, perheet pääsisivät nopeasti ja saisivat nopeasti tarvitsevansa avun. Se oli yksi teema. Ja sitten tätä tuen ja avun tarpeen arviointia sekä perhekeskustoimintamallin sisällä että näissä varhaiskasvatuskouluoppilaitoskokonaisuudessa. Ja meillä on sitten vielä yksi työpaja, ja silloin menemme pitkälle pääkaupunkiseudusta, eli ihan Tampereelle asti, ja meillä on teemana toimintaperiaatteet ja toimintaedellytykset. Että nämä toimintaperiaatteet, jotka on meitä kaikkia yhdistävä teema, jotka meidän pitäisi saada niin kuin käytäntöön, niillä ei ole mitään iloa niistä, jos ne on vain pilvenreunalla olevia kauniita sanoja, vaan meidän pitää miettiä, kuinka saadaan ne LAPE-hankesuunnitelmassa esitetyt periaatteet ja varmaan monia muitakin niin kuin sitten käytäntöön. Et siellä olemme kaavailleet, että tarkastelemme muun muassa tätä osallisuutta. Se on semmoinen asia, että tuntuu, että meillä on siinä paljon tekemistä, niin se tulee olemaan yksi aihepiiri. Ja sitten toimintaedellytyksistä tätä yhteensovittavaa johtamista, koska perhekeskustoimintamalli ei synny, ellei sitä organisoida ja johdeta ja yhteensoviteta, että siinä on iso työ näiden palvelujen tässä tämän kokonaisuuden niin kuin muodostamisessa. Tämän tyyppisiä aatoksia on tällä hetkellä sitten sinne Tampereen seminaariin, ja sitten meillä on joulukuussa päätösseminaari. No sitten kaiken kaikkiaan ihan muutama sana vaan, että missä tässä LAPEssa ollaan. Nämä toimeenpanosuunnitelmat, nehän on ollut tukena myös, kun ovat maakunnat tehneet näitä hankehakuja. Ja niiden kanssa nyt ei ole enää paljon tekemistä, koska huomenna on hakemusten viimeinen jättöaika. Ja sen jälkeen ne sitten arvioidaan ja maakunnat saa palautetta. Ideahan on, että saataisiin 19 hankehakemusta, eli kustakin maakunnasta yksi täältä laajalta Etelä-Suomen alueelta sitten kaksi. Ja jos nämä hankesuunnitelmat ei täytä niitä kriteerejä, joita hakuohjeessa on kyllä ihan selkeästi sanottu, niin sitten varmasti pyydetään niitä täydentämään. Että tältä se prosessi tällä hetkellä näyttää. Tätä maakuntien tukea, tätä LAPE-ohjelmaahan toimeenpannaan maakunnissa, sehän on tämä keskeinen juttu, niin sitten kun nämä käynnistyy kohta nämä ohjelmat sitten maakunnissa, mutta niihinhän on luotu myös näitä rakenteita, eli maakuntiin on perustettu tai perustettava tällaiset LAPE-ryhmät, joissa on monipuolinen asiantuntemus ja toivottavasti myös kuntakohtaisia ryhmiä. Sitten muutosagenttejahan on tulossa jokaiseen maakuntaan edellyttää, että nämä rakenteet on kunnossa, niin se on iso resurssi sitten tähän kokonaisuuteen. Koulutusta ollaan käynnistymässä, niin kuin tiedätte. Tieteellinen neuvosto on asetettu ja on monia muitakin virityksiä tässä meneillä, mutta tämmöisellä kokonaisuudella nyt olemme ja nyt on tämä syksy jo entänyt siihen, että lumi peittää maan ja antaa meille uutta valoa tähänkin työhön.